sei stato davvero. Korjaaja. 60 minuutin löytää sisareni. Orla, kirjoittiinko sinut siis vasta tapaamasi henkilön kanssa? Kyllä, kyllä, mutta voisitko viedä minut pohjoispuolelle? En ole mikään kuljettaja. Paras olla, jos haluat talven päättyvän. Lähdetään aamulla. Lähtö on nyt! Oletko syönyt hänen kanssa? Mitä sä mässyttää tai kaivaa nenääsi? Kaivaa nenä? Ja syö. Anteeksi vain, herra, hän on prins. Ja myös mies. Ei sillä ole väliä. Se on tosi rakkautta. Kuinka talvella voikin olla näin? Kaunista. Joo. Eikö vain olekin kaunista? Aapa kieltä vaikka. No mikko? Lumiukko. Miksiköhän jotenkin pimeni ihan yhtäkkiä? Sorry, olipas hetki. Tattista. Aloitetaanpas alusta. Hei vaan kaikki. Mä oon Ulla. Mä pidän lämpimistä hallista. Näytänkin kuulua. Ulla. Karjaa jopa. Ulla. Ulla. Rakesiko Elsa sinut? Joo, kui. Kirjoittamiseen. Joo, kui. Asia on näin. Elsa pitää palauttaa kesä. Kesä? Mä en tiedä miksi, mut kesä on aina kuulostanut musta tosi kivalta. Toi aurinko ja sit toi helle. Niinkö? Sulla ei taida olla kokemusta lämmöstä. Ei. Mut joskus mä suljen silmäni ja kuvittelen millaista ois kun on kesä. Meppinen, kedolla hyöri touten, on kenkä telele. Mä juon viileää ja hietalla grillaa tykerää. Päivätyn oikein on kesä. Kun vihdoin kesän loivia loistavat aset. Sanoin vielä miten voi elämäni pohjoa. Onnoi. Ota ampioina vaan. Mä ne pitää. Ja onka ampiainen vaan, ja Anni täällä on tän onnan kohta video. Ei. Mä voin olla sun leppukia kyllä vai? Yeah.